pienyrittäjä Kalle Augustsson, mitä ajattelet tämänhetkisestä ilmapiiristä Suomessa vuonna 2017? No minusta se on hyvin surullista kuulla nämä, että jopa hallituksen puolelta nämä, että ne suunnittelee uudet säännöt, että tulisi niin kuin rikollista auttaa ihmisiä, joka on hädässä. Niin tällaista tosiaan suunnitellaan ja ainakin esitetään ja väläytellään, että se olisi jopa kriminalisoitava tämä esimerkiksi turvapaikanhakijoiden auttaminen. Millaisesta arvomaailmasta ja ajattelusta nämä mielestäsi kumpuavat tällaiset puheet? No niin kauan kun me, niin kuin suurin osa myöskin hallituksen niin kuin jäsenet sanoo olevansa niin kuin kristittyä, sitten se on täysin ristiriitainen juttu. Jos me luulemme, että me pääsemme irti kaikki nämä terroristiuhka, tällä tavalla me teemme ihan tosi paha virhe. Päinvastoin se vaan niin kuin... Se vain mutkistaa asioita entisestään. Joo. Kiitos Kalle Augustsson.